Synnyin Karjalan kunnailla. Ei enää lehtinyt puu. Kysymys oli 5.10.1929. Kelloaikaa en äitivainajaltani tullut kysyneeksi. Mutta synnyin sisäänlämpiävässä saunassa. Äiti oli siellä yksinänsä ilman kätilöä, joka oli harvinainen tapaus kai niihin aikoihin, että kätilö oli mukana. Tuollainen pieni kylä, kuten Harlukin oli, ja sen kylä, jossa synnyin, oli vaatimatonta, kuten siihen aikaan syrjäseudut olivat. Synnyin ja äiti kantoi minut sitten sen Siljäntien pirttiin, jossa oli isä sairasvuoteella. Ja sitten oli minusta seuraavat vanhemmat lapset, 3, Aune, Eino ja Eelis, olivat siellä pienessä pirtissämme ja äiti laittoi minut sinne kätkyeeseen, joka oli kyllä laittu valmiiksi. Ja sinne, kun minut sijoitettiin, äiti lähti takaisin saunaan pesemään synnytyksen aiheuttamia jätöksiä. Siihen tuli sitten, oli tullut, enää minä vielä muista tätä tapausta, en ole niin hyvä muistin, että se oli heti kun tulen ulos emoni synnyttimistäni puhuisin jo ja ymmärtäisin. Ei kukaan, ei vielä nykyaikainenkaan syntyvä lapsi puhu. Tämä sisareni, joka oli vielä äitin rintoja saanut imeä, vaikka äiti odotti minua. Hän tuli kätkyen viereen ja oli tokassu, että kun mä vetäsen kirveellä pian poikki tuolta, niin tulee niin kuin kuolinpiä. Ensimmäinen tuomio oli vastasyntyneelle tämä. Onneksi onni on ollut minulla mukana siitä lähtien koko elämän ajan.